Hyvät kuulijat ja katselijat, hieman pakolaispolitiikasta. Media on vähän yksipuolinen ja toiset asiat se kertoo mielellään ja toisista asioista se vaikenee. Ja julkinen valtakin on tässä vähän valikoiva, että tasavallan presidentti esitti surunvalittelunsa siitä asema-aukion tapahtumasta, jossa tämä yksi henkilö kuoli. Hän esitti siitä osanottonsa, mutta ei ole Sipilä esittänyt osanottoaan eikä tasavallan presidentti tästä Kajaanin tapauksessa, jossa tämä Mikkonen surmattiin kahden turvapaikanhakijan toimesta Kajaanin Otanmäen vastaanottokeskuksessa. Mitä tulee tähän Suomen vastarintaliikkeeseen, niin se on pääasiassa kyllä samanlainen roskasakki ja asiat kuuluu hoitaa poliittista tietä eikä käy mitään väkivaltaa eikä tämmöistä uhkailua. Se ei kuulu, pitäisi kuulua suomalaisiin tapoihin, että se on, he menevät siinä samalla tavalla samalle tasolle kuin nämä tietyt turvapaikanhakijat, jotka käyttävät väkivaltaa, niin tämä vastarintaliike menee siihen samaan joukkoon silloin. Että jos väkivaltaa käytetään, niin se on aina tuomittava, olkoon sen tekijä minkä värinen tai minkä maalainen tahansa. Oli suomalainen, oli ulkomaan, mikään. Olkoon minkä värinen, niin aina väkivalta pitää tuomita, eikä ihmisten kimppuun pidä käydä. Tämä Suomen vastarintaliike tekee vihreille ja näille punavihreille voimille hyvän palveluksen, koska sillä saadaan nyt sitten tämmöinen lyömäase, että saadaan Suomen kansa fasistiseksi ja sillä maiskitaan sitten, että Suomen kansa on Hitlerin opetuslapsi tai Hitlerin kannattaja. Tällä tavalla sitä sitten muokataan sitä mielipidettä aina kirkkoa myöten. Että ne siitä, vihreät siitä sitten tavallaan hyötyvät siitä Suomen vastarintaliikkeen toiminnasta, että siellä vastarintaliikkeen porukassa ei ole, siis nehän ovat idiootteja ja heillä ei ole mitään päässään minkäännäköistä järkeä, eikä he ajattele sitä, että miten heidän toiminnastaan seuraa. Ei siitä mitään hyvää seuraa. Että semmoinen järjestö saisi mun puolesta sitten saman tien vaikka huomenna pistää kiinni ja suuret kahleet jalkoihin ja ne on poispäin. Että ei se kuulu suomalaisille tavoille, että on tuon tapainen käyttäytyminen, vaikka ilmeisesti sillä henkilöllä ei ollut tarkoitus toista tappaa, mutta hän kuitenkin sen välillisesti aiheutti, kun potkaisi toista ja toinen kaatui ja toinen löi pääsi ja sitten kuoli myöhemmin aivoveren vuotoon. Mutta tämä Kajaanin tapaus oli taas toisenlainen tapaus, että siinä turvapaikanhakijat kävivät ryöstötarkoituksessa kimppuun ja tappoivat hänet siinä ryöstön yhteydessä, mutta
oliko se sitten ennalta suunniteltu tämä tappo vai oliko se murha, se on sitten sen ajan murhe viranomaisten selvittää, mikä oli motiivi, oliko nimenomaan tarkoitus tappaa. Jos on tarkoitus tappaa, se on murha, jos tappaa muuten, niin se on tappo, siinä on semmoinen ero, mutta näitä raiskausjuttuja, näitä on ollut paljon, näitä, ja niistäkin on media kovin ollut vaientunut, ja nämä yleensä sitten, kun suomalainen tekee jonkun rikoksen, niin se nostetaan sitten suuriin kehyksiin, laitetaan oikein kehykset ympärille ja näin päin pois, että siitä saadaan hyvä työkalu sitten omiin tarkoitusperiinsä. Mutta tämä Suomen vastarintaliikkeen kieltäminen, niin se ei poistu varmaan sillä, vaikka se kiellettäisiin, se jatkaa toimintaa ilman todennäköisesti kiellosta huolimatta. Siellä on sellainen sakki, että ei se näistä kiellosta mitään välitä. Että siellä on turhautuneita nuoria miehiä, jotka ovat työttömänä olleet ja ehkä koulunkäynti kesken ja monella tavalla, mutta sitten se on aika kumma, siellä on myös lukee näitä henkilöitäkin siinä porukassa, että jos tämä kielletään, niin sinne tulee joku uusi tilalle seuraavana aamuna ihan varmaan, että ei se auta tämä. Tällä tavalla tämä järjestön kieltäminen ja kuka se valvoo sitten, että jos järjestö kielletään tai tämä järjestö ei ole rekisteröity yhdistys, että se pitää ensin määritellä, mikä tämä järjestö on, niin sen jälkeen se voidaan kyllä kieltää ja nykylakikin sen mahdollistaisi tämän kieltämiseen. Jos se yllyttää väkivaltaa ja tämmöisiin tekoihin, niin sen lain kuuluukin sen kieltää ilman muuta. Mutta jos ruvetaan tämmöistä joukottain kieltämään, niin massoittain näitä eri järjestöjä ja yhdistyksiä, niin siinä joudutaan kyllä ojasta allikkoon ja hakoteille. Että pitäisi tarkkaan määritellä sitten, että mikä on se oikea tapa toimia tässä tilanteessa, että toisaalta rajoiteta sananvapautta ja kokoontumisvapautta ja noin poispäin, mutta eipä muuta tällä kertaa.